No se olisi pronks 5 sekunnin haaste. Siis sanon suomi läpi enku. Sano suomeksi! Hello! Moi! Mä olen täällä tänään Ingan kanssa. Muistatte Ingan varmaan parilta videolta. Hän on ollut siis parilla videolla ehkä mun kanavalla. Muistaakseni. Me päätettiin tänään, että kuvataan Ingan kanssa 5 sekunnin haaste. Ja jos et ole nähnyt aiemmin 5 sekunnin haastevideoita, niin ideana on, että toinen aina nostaa tämän lapun, lukee sen ja siellä lukee yleensä, että sano 3 vaikka kaupunkia Suomesta, tyyli tällaista. Ja sit sen pitää sanoa 5 sekunnissa se, tai sit se on niinku hylätty. Me muuta nyt video! Tai silleen? Niinpä. Mä sanoin, että sä pääset tänne vaan, jos sä oot kiltisti, Vili. Mut eiköhän mennä nyt suoraan videoon, koska me ei keksitä Ingan kanssa, että miten me saadaan Ingan ääni tähän kuulumaan, koska hän ei halua sanoa tätä, että mennään suoraan videoon, joten mennään suoraan videoon. Okei. Okay. Sano 3 vastinetta sanalle viisas. Fiksu. Mero. Tos huomaa paineet, kun niinku fiksu sanalle, niinku, tai viisas, eikö mikä se sanoo? Viisas. Sille sanalle keksii niinku oikeesti niinku helposti, niin. Sille sanoi, mut sit tässä, paineet. Mua vähän pelottaa oma, koska mä oikeesti niin paineiden kaikkien juttuja, niin sain hän saanko yhtä pistettä. Niin. Mutta joo, no, se oli pistettä. Vielä ollaan tasoissa. Eli sano 3 lasten laulua. Ukkonoa. Apua, mitä näitä on? Aakkoset, onks se edes lastenlaulu? Mitä, en mä oikeesti mitä? Mitä lastenlauluja on? Sanoppa joku. Mulla tulee ensimmäisen pieni nokkipoika. Ei, se on mulle tuttu. Siis niinku on kaikille varmaan. Piippolan vaari, onko se lastenlaulu? On. Piippolan vaari lauli laula. Hei. Luettele 3 asiaa, joita tehdä kaverin kanssa. Mennä ulos. Syödä. Pelata. Joo, oliks niinku oli? Just ehit. Kyllä. Nyt sä tehän pisteen. Ensimmäinen piste Ingalle. Mä yritin miettiä vaan sellasii... Mennään ulos! Niin, sellaista jotain enemmän niin. Niin pelata vaikka niin. Jotain palloa tai silleen, eikä vaan tolleen pelata, mutta no, jos se nyt hyväksi. Mennä ulos, mennä sisälle. Niin. Mennä ulos, sitä kasata, tulla sisälle. Ei vaan. Mua vähän pelottaa. Mä haluan pisteen kanssa. Mä haluan jäädä jälkeen. 3 koirarotua. Ei helvetti! Chihuahua, mäyräkoira ja dalmatialainen. Noniin. Sitten toi mun reaktio. Anteeksi kirjasanamonta. Mä oon niin huono koiraroduissa, mutta kyllä mä nyt noin perusosasin. Luettele 3 ruumiin osaa. Sormi, varvas, pää. Kyllä, 3 sekunnissa ehit. Piti ihan tosissaan miettiä, onks pää ruumiinos. 3 jäätelömakua. Mansikkaa, suklaa, vanilja. Aika perus. Mutta haluan pisteen. Luettele 3 asiaa, joita löytyy jääkaapista. Maito, juusto ja leikkele. 2 sekuntia meni. Miten sä saat noin nopeasti? En mä tiedä. No onhan noin nyt helppoja, mutta sitten niinku 3 videohaastetta. Chubby Bunny, tämä 5 sekunnin haaste ja 7 second challenge. Menikö, ehtikö? Joo. Ehtikö? Oli ne alle 5 sekuntia. 4. 4 jotain. Joo. Luettele 3 automerkkiä. Toyota, Hyundai, Mitsubishi. Kyllä, oikein meni. Niin, kerro. Joo. 3 näyttelijää. Apua, Jim Carrey, Adam Sandler ja Mila Kunis. Joo. Ketä noi oli? Kyllä mä tiedän suunnille. Sano 3 suomalaista naislaulajaa. Anna Puhu, Anna Abreu. Eli Sillanpää! Sinä ansaitset kultaa. Naislaulaja! Sitsi ja oli. Oliko oli. No niin, nyt mulla on mahdollisuus päästä edelle. Älä anna mitään pahaa mulle. Ai ai. 3 tautia. Kuppa. Syöpä. Häh? Oksennustauti. Onko se edes mikään sellainen tauti? Siis niinku onhan se tauti, mutta kelpaako se tähän? Kyllä mä sanoisin, että joo. Joo. Tuli oksennustauti, kun tauti. Mä olisin, okei. Okay. Niin. Mulla jäi mieleen niistä, kun mä oon kattonut niin, yhdessä, että 5 sekunnin haasteet. Niin sit mä olin vaan, kuppa. Kun Anna Proivaisi taisi sanoa sen niinku silloin. Mä muistasin. Sano 3 suomalaista mieslaulajaa. Jari Sillanpää, Antti Tuisku ja... Ei jumala! Ei! Miksi mä en pysty tähän? Mä olin silleen, mä naurattin, koska mä tiesin, että nyt sä voit sanoa Jari Sillanpään tähän, tiedätkö? Herra jumala, Juha mikä, Tapio. Niin. Mikä sä sanoit, Jari Sillanpää ja Antti Tuisku? Bändimäisen lempilaulajat.
Sano kolme tapaa, jolla saada hiki pintaan. Juoksu, kävely, pomppiminen ja en viitti sanoa sit yhtä, joten ohi. Apua. No mutta et sä sanonut jo kolme. Mä sanoin, no mä ajattelin käysi kävely. No kyllä kävelykin. Mm-hmm. Voi tulla hiki, jos muuta ei tänään. Kolme vastinetta sanalle piaru. Ei tää oikeesti voi olla totta. Rööt. Se meni jo. Kolme suomalaista miehen erisnimeä. Erik. Johannes Elmeri. Luettele kolme elektroniikkamerkkiä. LG, Sony, Philips. Kyllä. Kyllä, Philips. Philips. Siinä on Philipsi. Sano kolme eläintä lajia. Eläinlajia. Siis, ai orava, siis mitä tarkoitit sä näitä? Oravaa, hylje, apina. Mä sä tarkoitit sä näitä? Siis miten sä sanoit sen? Eläintä, luki vaan. Eläintä lajia. Joo, no ei se haittaa, koska mä oon vielä joholla, niin ei se haittaa, mut muuten ehkä se haittanut. Kolme meikkibrändiä. Sien selitli juttu, sitten Essence ja yksi. No ehkä se ehti, niinku se oli ihan niinku siinä. Et kyllä mä nyt ehkä annan vielä. Säälipisteet. Kyllä. Mut nyt on tiukka paikka, koska mä oon enää yhdenä tällä hetkellä vielä. Niin se on niinku tiukka paikka. Mut mä muistetaan tämä. Mä annoin pisteen Ingalle, vaikka se oli ehkä sillä rajalla. Sano kolme voimerkkiä. Oivariini, Flora ja Pesel. Hei, mä keksin ne! Eli levitteitä. Niin, mä kirjoitin tämän voimerkkiä. Mä olin silleen, mikä se on se oikea sana? Eikö nyt mä tiedän kyllä yksi, mikä täältä tää on mun last chance. Niin. Eiku. Et sä silti voita mua. En niin. Tuliko pettymys? Tuliko pettymys? No voin silti loistaa vielä. Voit. Älä nyt munaa tätä loiston hetkeä. Noniin. Kolme asiaa, jotka itkettää. Leffat. Eropoikaystävän kanssa ja Mä se sekä itkettää. Mä otin sipuli tai joku tällainen. Ei, tää sun loiston hetki meni. Sinne meni loisto. Kolme sipsimerkkiä. Taffel. Mikä se on? Springlessi. Ja mikä on yksi? Mikä on yksi? Estrellakaan. En ihan ehkä ehtinyt sitä. Estrella. Onko? Eikö se ole sipsimerkki? Toi on Estrella! Tää on mun Estrella. No niin, tällä kertaa voittaja olin minä. Kun, jos muistatte, niin tehtiin silloin keväällä Ingan kanssa sellainen Fantan pullorata, missä mentiin tasapainoskootterilla ja niin poispäin tehtiin kaikkea. Niin Inga voitti sen. Mutta tällä kertaa olin minä, joka voitti tämän. Mut joo, koska tää puhuminen ei luonnistu, mä en nyt ehkä kummaltakaan, vai luonnistuuko? Kato nyt, ei tule mitään sanaa suusta enää. Joten me lopetetaan tää video tähän. Muistakaa tykätä, jos tykkäsitte. Ja me voidaan tehdä Ingan kanssa varmaan lisää videoita, jos te haluatte. Mut joo, tykätkää, kommentoikaa ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Moi, moi.